Palataan vielä Ilmarisen asuntokaupoista nousseeseen kohuun. Saitte tänään yhtiön hallitukselta yksimielisesti luottamuksen, mutta samalla sitten todettiin, tämä suora lainaus, että lähipiirikauppojen päätöksentekoa on kirkastettava. Mitä tämä käytännössä tarkoittaa? No se varmaan tarkoittaa sitä, että se prosessi, millä meillä tehdään esimerkiksi hallinnossa olevien kanssa kauppoja, jotka on todella tietysti harvinaisia, niin niiden päätössäännöt ja myös koko meidän koodisto, mitä tähän liittyy, niin kerrataan, katsotaan kriittisin silmin. Tässä ei ole kysymys siitä, että hyvän hallintotavan kirjainta ei olisi noudatettu, vaan se, mikä on jäänyt ehkä sitten epähuomioon, on hyvän hallintotavan henki, ja se täytyy se henki muuttaa niin kuin lihaksi niin sanotusti. Eli mielestäni tässä Finnairin toimitusjohtaja Mika Vehviläisen asuntokaupassa ei tehty mitään väärin, vaikka jotain muutoksia teidän prosesseissanne kuitenkin tehdään? No varmaan sisäisissä päätössäännöissä täytyy tehdä. Minähän olen jäävännyt itseni tarkasti molemmissa päissä, pikkumaisen tarkasti kaikesta päätöksenteosta. Ja silti kuitenkin tämä saadaan näyttämään pahemmalta kuin se on. Valitan ja pyydän anteeksi ja pahoittelen sitä, että tämä näyttää todella paljon pahemmalta kuin mitä faktat on, mutta toivotaan, että siitä ei pysyviä kuhmuja jää.